Kuka se oli? Ai, joo, koulu alkaa ihan kohta. Mun pitää nyt herätä. Joo, niin mä oon jo hereillä. Ja nyt alkaa siis laittaa vaatteet ihan rauhallisesti. Kohta koulu alkaa! No. Sitten mun pitää mennä pesee hampaat. Eiku eka aamupala. Otan nyt sinne aamupalaksi. Ja tili! Eikö se oikein hyvän näköinen? Mä suun tänne. Se oli tosi hyvä. Nyt mun pitää mennä oikein peseen hampaat. Nyt. Onnistumaan laitetaan eikä. Näin. Ja sitten pesään hampaat. Mitä hammasarja käteen eka. Noin, minä pesin hampaat. Mitä sitten puuttuu? Sitten pitää ottaa mukavasti, se me näkyy. Noin, ja sitten mentiin. Koulusta. Oli mun mielestä. Anteeksi, opettamaan myöhässä. Kylläpä se Sofia haittaa. Koska sinä et saa olla myöhässä. Mutta minä vain olin myöhässä. Ja unohdit laittaa myös hatun pois. Törkeää luokassa. Minun saa aina ottaa hattu pois. Vai? Olet jossain muualla kuin koulussa tai välkällä. Niin silloin pitää olla pika, mutta nyt ei. Mutta uusvaatteita ei tarvitse nyt poistaa. En ole koulua. Ja tuota sitten kyllä tehdään. Minun äiti sanoi, että se on okei. Ja ei usko siihen. No kyllä se sanoi. En usko. Sanoi se. En minä usko. Sanoi. Riittää. Laita hattu pois heti välittömästi. Hyvä on. Minun pitää mennä jälkistuntoon. No, mutta kun pitää. Hyvä on. Jälkistuntopaikassa. Mutta tämä ei ole sen ruokassa. Hei, tuolla on ikkuna, mikä on auki. Mä voisin hypätä siihen. Ota mun lämmin. Ettei se tule. No, nyt mulle pääsee ikkunasta. Ja tässä on. Ja tämä nyt loppui. Mutta nyt vielä kertaamme nämä jutut. Miten tein tämän videon. Tämä oli vähän outo niinku se printsikuva. Mitäpä se. Ja se oikeasti oli. Mä tein, että se katosi siitä. Jos ette tiedä. Elikkä vain mitä, että näitä tuonne näytökselle. Niin. Sitten kun minä kuvaan tätä välillä, niin minä laitan yhden pausejutun tuosta, mikä löytyy tuosta alapuolella tämän kantin tuosta. Ja kun alana sen yläpuolella, mistä lopetetaan tämä video, niin sitä painetaan tätä pausenappulaa. Täällä että näitä syötetään. Ja sitten kun minä painan leikistä pausenappulaa ja sitten ilman kättä se katosi, koska minä
pausen ja sitten minä otin sen pois, laitoin sen takaisin siihen, tälleen. Ja sitten jatkoin, ja siellä ei enää ollut donitsia. Kertaan tämän minun kanssa. Mikä tehdään? Tämä. Donitsia! Se oli todella hyvää. Sitten varmaan tajusin, että on itse jutun, mutta seuraava juttu on, että miten minä ihmettelen, kun se on juuri sitten varmaan, että ei liikunut leitettä. Vaan minä menin tälleen. Niin, se oli toinen juttu, sama pausujuttu, että minä olen liinannut tässä kaksi ja sitten toiseen minä tähän. Ja sitten jatkan videota. Joo. Nyt se oli toinen juttu. Tuo oli se vaan. Tuo oli nyt mulla jo että minä olen tässä. Ja minulla on öpyjämä. Ja sitten leikitään, että minä vailan. Sanokaa kommenteissa, jos on jotain asiaa tästä videosta. Mutta nyt tämä loppuu.